Concourse's car is now moving, and we can see the stable speed over the long straight coming in. Onko tässä mahdollisesti jonkunlaista viittausta kääriä näemme nämä eurolevat? Tässä on hyvin vahvasti jarkku. Voi katso miten hieno tulee kurviin. Tuleeko sivuuttaa toinen kurvi? Oi. Kyllä takapäin antaa hyvinkin. Oi. Mietittiin mennä nurmikolle. Oho, sieltähän on menty ennenkin sitten laittomasti noita hidasteita aika kovalla vauhdilla. Tuli ihan ammattimaista nopetta. Kyllä, hyvin aloitetaan keskellä. Kaikki hyvin mennä tuon töissä yli, eikä näitä kolman ongelmaa. Ei kai meillä hyydy konkurssi. Tää ei ollut nyt elektronista urheilua. Nyt konkurssi anna mennä. Viimeiset 30 metriä. Hilaskivin päin. Viimeinen loppu siinä, eli viimeinen suoralle. Miten loppupriitti, miten käy? Miten kova pohjaa iskettyä tiskiin? Nyt mennään lähelle seinään. Nyt alattiin kyllä vahvoja. Nyt ollaan pasittelemaan. Tässä menee 30 sekuntia. Mitkä voi ottaa, se on ratkaista tuo viimeisesti paikassa vastaaminen kautta. Jäädäänkö sitä sitten kokonaan jumiilla? Ei kyllä, jäätiin jumiin. Vielä maalissa on seinä ottaa kiinni, se kyllä imansee itse asiassa. Ja sitten muistuttelisin, jos täällä on niitä ja fuksipasseilla, niin tuollahan löytyy Jane ja Jarkko Pupu. Kyllä vain. Ja näyttää se ensimmäinen joukkue saanut maaliin. Ainakin näkyy 2 seisovaa konkurssin kaveria. Onko näin? Käsi ylös sieltä, jos on maalissa kaveri. Siellä varmaan pohditaan tätä mallia. Oliko tämä nyt liian kohtuullisesti meidän lopullisella ajalla? Saadaanko aika tänne meidän kisastudiomme? Varmaan vartellaan kohta seuraava tuli, mutta mehän odotellaan aikaa. Now we have we have Jammas indeed. So the musical students. No niin, sieltä Jammas ajaa huippuaikaa huippuaikaan laululla. The last race here, the first race in and it seemed to be very good pace in that race. Yes, I would say it was a very good pace. Yes, that it is. They lost a little bit of time in the after the second turn, but in the end they were able to keep good pace. Nyt meillä on täällä tällaista estelatailua, niin toivotaan, että tästä lavan edestä nopeasti, jos mennään sieltä kiinnisti meillä. Seuraava porukki Joota lähtee ovat paikalla, onko meillä yhteensä erilaisesti koulutuksella järjestelmä. Juuri näin, tää tässä huolta oman opiskelua.
oikein siellä kuuluu vihellys. Mitenkäs haluat meidän rataan hyvin yhdistetty ei ole sähköpostialueella. Opiskelijat pystyvät hyvin eri alueella, niin päästään joka perässä, katsotaan sun näkee. Vatlas nyt on kyllä melkoinen tahti päällä. Ja siellä malli saavuttiin Kion kanssa. Tää on aika livellä. Mitä me ei tiedä sitä. Monia siellä seuraava liikkeelle, joka onkin siellä katso. Oi, katso, jatkuvan kanssa todella tulla vauhtia heti alkupuolella. Kajakko, sieltä tullaan kovaa vauhtia. No se on juurikin näin vielä on, ennen kuin pääsee viikonloppuun viettoon. Aivan, minä. Onko meidän matkaradalla kaikki ok? Lui peukalo, että on selvitty. Give me some moment that will let me know when we have the first car start. We can see konkurssissa flats and the people with the shirts already walking by the street. Konkurssiväkeä näyttääkin olevan siellä lähtöalueella. Siellä on aika Give me some moment that will let me know when we have the first car start. We can see konkurssissa flats and the people with the shirts already walking by the street. Konkurssiväkeä näyttääkin olevan siellä lähtöalueella. Siellä on aika